Loton oikea rivi on 3, 18, 27. Olisiko toi hyvä? Odota, laitan ylös. Hei, sano siellä 3. 3, 18, 27. 27. Tää ottaa mun äänihuuliin. Mä otan vähän nyt tämmösen 22. 22. 30. 30. 5. 5. 5. Tuliko riittävästi? On. Kaikki 6 on nyt mukana. Se meni hienosti. Sinusta pitäisi tehdä uusi lottotyttö. No niin, kuulitteko? Kuulitteko? Mulla on kesäsunnuntait vapaat. Ja loton oikea rivi on... Tää voisi olla se mun oma ilmaisu. Ja loton oikea rivi on 2, 23. Tää tulisi luonnostaan. Joo. Joo.